YT:ri Sandstorm 2025 karsintalaji 2. Karsintalaji 2 on aikaa vastaan suoritettava laji. Lajilla on 14 minuutin aikaraja. Laji suoritetaan mies-mies ja nais-naisparein. Laji 2 koostuu soudusta, wall-ball-heitoista, toast-to-bar-liikkeestä sekä handstand push-up-liikkeestä. Kaikki liikkeet suoritetaan pareittain synkronoidusti. Miehet soutavat 500 metriä ja naiset 400 metriä. Laji käynnistyy komennolla 3, 2, 1, go! Miehet aloittavat soutamaan annettua metrimäärää ja naiset aloittavat samanaikaisesti wall-ball-heitoista. Kun molemmat parit ovat suorittaneet annetut metrit sekä toistot, siirtyvät naiset soutamaan ja miehet vuorostaan wall-ball-heittoihin. Kun nämä suoritukset ovat valmiit, siirtyvät miehet jälleen soutamaan ja naiset seuraavaan annettuun liikkeeseen. Tämä vuoroittelumalli jatkuu lajin loppuun asti. Tarkempi lajin kulku, liikestandardit sekä tuloskortit löydät osoitteesta reppi.fi. Tsemppiä karsintaan!